käänny oikealle Messilän tie, sitten käänny vasemmalle paikassa Reunakatu. Nyt ollaan päästä vasta alkurinne ja siivet meinaa lentää ja runko meinaa lentää ja tuon pitäis vielä ylös päästä tommoseen pikkujätkän kanssa. Noni, siis olisi viimeinen nyppylä sitten täällä. Yrittäis. Hei, mitä vaan? Noni, kunnia taivaassa tai ainakin Messillä huipulla. Nyt alkaa näkemään vähän Jordania täältä puitten yläpuolta. Siinä on vaikka yläkoppi, hissien päätepaikka. Mä heitän sen. Vasemmalle, oikealle, vetoa, työntöä. Kaikki on mun mielestä kiinni. Oi! No miten sitä sanot, että ei muuta? Ei oo. No niin, nyt on vaan sitten oot mun selän takana katso. Sitten on vaan niin sanotusti hyvää matkaa, kaveri. Lento täällä Messilässä suoritettuna. Hyvältä tuntuu, että oikein sanoa, että 5 metriä sekunnissa, mutta minä sanon, että tuntuu 12. Niin kuin tuommoisessa säätiedotteessa rukataan lämpötilasta sanoa. No niin, Messilä. Sehän näyttää onnistuneelta laskeutumiselta mustasta rinteestä, että siipi irtosi sieltä magneettisesta aivan niin kuin on suunniteltu ja muuten on niin kuin nokkakappale pikkusen mullassa, mutta sekin on ok. Ei muuta kuin kotia saunan lämmitykseen.